vitsit? Missä työntekijät? Mä just maksoin 100 euroa vittu. Missä mun rahat? Hä? Missä on työntekijät vittu? Joo, 1, 2, 3. Kaikki suljettu eli. Missä teidän työntekijät, hä? Missä? Se on esimies. Me pyydetään esimies, veli. Missä on esimies? Niin, miksi täällä on yksi työntekijä ja kaikki tää asiakkaat odottaa? Miksi? Hä? Miksi? En ole laittanut susta video, veli. Hä? Miksi ei ole täällä työntekijät? Mulla on oikeutta. Missä näkyy, että ei voi kuvata? Hä? Ei poistu. En poistu. Missä työntekijät, vittu? Hä? Missä työntekijät? Missä on ne muut työntekijät? Ei, nyt sä painat ulos. En paina ulos. Kyllä. En paina ulos. Mä en maksanut sulla rahaa.